No oliko se toi samanlainen? Se on vähän sellainen, kun näitä paukkuja. Äsken oli mettäpalo suht koht lähellä kyllä. No, katsotaan mitä käy. No. Käykö se joku heittää se rengas siihen päälle nyt varmuudeksi? Mä voin olla pömpelimies. Okei, vähän porukka revasi tuolta nopeasti. Porukka spaavnasta näitä kahden taaksepäin. Noniin. Vittu! Eihän tää nyt ei paha edes. Ei oo paha. Nyt kuitenkin käy. Ei käy. Suutari perkele. Tai sitten ehti kastua tai jotain. Niin. Se oli ihan perseestä. Jos nyt varsin... Mikä se on? Jätti, mikä helvetti siinä lukee? Jättitykki. Noniin. Iiro pömpelimies. Pömpelimies. Seksipuhelimessa marjatta. Sä että tuokot sisältä lisää paukkuja. Ai niin, mut hei, tuossa pitää vähän muutakin kuin tuo renki. Ei, turhaa. Ei. Oho! Hyvin räiskähteli. Mikäs vitun tykki toi oli? No tää näet nykyajan paskoja, kun ei näis kunnon Thunder Kingia, missä on se vihreä poltti. räjähtää vielä uudestaan. Älä nyt vittu. Avaat taas samanlaisessa, Pepe. Jumalauti, ihan kun siellä olisi joku vähän kärtsähtänyt. Ehkä joo vähän. Pientä savun muodostelemaan. Kyllä se pojat näin on, että lapsi on terve, kun se leikkii vielä 30-vuotiaana. Näin on. Ole seis. Niin. Kato, nyt se mätittää, ei tää räjähtää.